Kunnon testosonne. Siis tässä on Jenkki M4 Sherman. Mietin, miten mulla ei ole korkean paikan kammo. Nyt käytiin hakemaan Serru koululta ja ollaan lähdössä piknikille. Ja meillä on tämmönen vakkaripaikka täällä niinku lähellä yliopistoa, millä me jätetään. Täällä niinku parkki on ehkä joku 1,6-1,5 euroa tunti. Niin tää on tosi halpa ja helppo ja yleensä täällä tänään kyllä se oli 3 euroa. No niin. Mitä tapahtui? Nyt lähti takarengas irti. Eikä lähtenyt. Me ei lähtenyt. Ja täällä on joku 26-27 astetta lämmintä. Ja... Se on ehkä laita pienelle tuulelle, se on ok. No me en mä saa käännettyä, mut me palataan. Laita siis, sä voit pitää sen nyt päällä, koska tässä tulee nyt ihan kiva. Voidaan tässä höpötellä, mutta laita tuuletusta vähän. Mä oon aika varma, että tää kyllä ottaa tuohon audioon. Toivottavasti jotain. Ottaa, mutta se on siis, äänet kuuluu elämään. Mä en nyt laittanut vielä meidän mikkejä kiinni, niin seuraava pätkä kun kuvataan, niin mulla on nappimikit, niin laitetaan ne kiinni, niin on vähän parempi toi niin sanottu äänenlaatu. Ei se haittaa, että se rengas menisi päälle. Ei haittaa. Ja siis mulla oli siis iPhone ja nyt se hajosi ja mä joudun käydä hakemaan backupia Androidiin. Ja tässä jossain kohtaa pitää sitten taas palata iPhonein käyttäjäksi. Kunhan saa niin sanotusti finanssit kondiksi ja kehtaa ostaa uuden luurin, niin sit saa kuvattua parempaa kontsaa. Mutta mä käännätän kameran, niin mä näytän miltä täällä näyttää. Anteeksi, mitä nää on? Juu, ei mitään väliä, aja vaan. Onhan. Eikä ole kun... Kato mitä lihaskimppuja nää on nää lehmät. Kato näitä lehmiä. Kunnon testosonne. Herran jumala mitä steroidipossuja. Kattokaa noita. Toi ei oo lehmä. Melkein yhtä rajus. Kato tota pyllyä. Joo, what a bunda guys. What? Ei voi olla todellista. Mitä luulet, onko pistetty vähän piikkiä, hä? Meillä on joku tommonen ylijalostettu outo joku. Aika... Onks noi syönyt jotain toisia lehmiä, kun noin on rajuskunnossa? Joo, mennään vaan. Ihmettä. Eihän tähän ois mahtunut kahta autoa. No ois varmaan, mutta jätä. Miksi mä paljon tilaa? Noniin. Näytetään vielä tää Serafian upea parkkeeraus. Ja mä kerron, että tähän ei oo mahtunut kahta autoa. Ton verran tilaa tohon. Ja ton verran ihan tilaa tohon. Tää ois mahtunut melkein 3 autoa. Mutta täällä on kuitenkin koko parkkipaikka tilaa, niin kuka nyt välttämättä haluaisi tähän muutenkaan pysäköidä? No niin, nyt meni. Mikä se oli? Mikä? Mä kuuntelin, että on käsijarru, joka lähtee irti tai jotain. Eikö mä vaihdan nyt housut, jos antaisit mulla mun housut? Siis kattokaa, mulla on puolikas Panadol ja puolikas Burana. Kattokaa millainen tää Burana. Tää näyttää mun mielestä enemmän... Alemmas. Siis, en ole koskaan ekstaasia vetänyt. Alemmas. Mutta... Tää on jotenkin tosi nyt lähellä. Eiku mitä? Sä oot lähellä. Joo. Mutta jos olisin vetänyt, ajattelin, että näyttäisi tältä. Siis tässä on Jenkki M4 Sherman. Ja siinä näyttäisi olevan jotain tulituksen reikiä, aika rankkaa. Mut tällainen. Tää ja kiva sormi oli tiellä. Mut sit täällä on tämmönen vanha, varmaan toisen maailmansodan linnoitukset, koska nää on siis kiinni. Mut me ollaan siis Maastrichtin lähellä ja käsi on varmaan mikin tiellä, kun ei oo vielä mikit kiinni. Irtomikit, niin nää on varmaan niitä toisen maailmansodan puolustuslinnakkeita. Täällä vois kyllä käydä joskus, kun tää on auki. Ja tonne Kukkulan päälle me ollaan menossa. Saa nähdä millainen reissu tulee siitäkin. Kattokaa! Ihan crazy. Vois ajatella, että tääkin on ollut joku sodan-aikainen bunkkerihökötelmä. Mitäköhän siellä sisällä on? Aika suojatulta näyttää. No ei sinne pääse sisään. Onkohan se tukittu vai mennäänkö jostain muualta? Molemmat ihan hyvin vaihtoehtoja. Tämmöiselle maailmansotahistorian seuraajalle, niin tää on kyllä aika interesting mesta oikeesti. Sielläkin on tykki.
Tänne piti siis maksaa femma per ihminen sisään. Ja nyt me mennään tälle. Wow. Mietin, miten mulla ei ole korkean paikan kammo. Tällaisia paatteja täällä menee. Tähän me jäätiin piknikille. Serru sanoikin, että se sanoi mulle, että tää on kiva paikka mulle, kun mä rakastan sotaa. En rakasta sotaa, olen kiinnostunut sotahistoriasta, mutta tehdäänkö meille piknikesittely? Sulla on tollaista hienoa rosmariinileipää, mikä mulla on haettu Isabel-leipomosta. Sitten mä kävin nyppäsemässä pellon ainoan kukan. Varmaan aika julmaa, mutta tonne Serrun korvan. Tai sitten meillä on futseteita, pari erilaista. Mä tykkään näistä. Tää on peach hibiscus ja mikä tää on? Tää on mango chamomile. Nää on hyviä. Tehtiin omat eväät ja sitten meillä on vielä vähän vattenia. Aika nättiä. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Aika nopeita liikkeitä saa ikinä, se pitää koko ajan nähdä sun käsi. Se voi haistaa sua siitä. Niin, se haistaa. Hieno. Nyt on riippusilta koettu ja lähdetään kotiin kohde, mutta oli ehdottomasti kyllä kiva kohde. Mua kiinnostaisi tosi paljon päästä vielä tonne niinku bunkkereihin sisälle. Ja sitten tossa näyttää olevan joku kivan näköinen ehkä ravintola, kahvila, terassihommeli, niin siihen olisi kiva kyllä tulla kans joku päivä. Ja meillä on toinen semmonen, me käytiin sellaisessa bunkkerimestassa kiertää, missä on käynyt muun muassa Napoleon, niin kuulen mun joku töissä joku sanoi, että joku Rooman, oliko se Rooman keisari olisi käynyt. Menee nopea. Niin menee toi Caesar olisi tyyliin käynyt täällä. Se voi olla, että mä ymmärsin, kuulin väärin, se on mahdollista. Mutta me nähtiin myös aasi, mistä me laitetaan ehdottomasti pätkää tähän videoon, niin me rakastetaan aasia. Me nimettiin se Almaksi ja mä mietin, että jos joku... Ei kun Elma. Ei kun Elma, joo. Niin jos... Sä jo unohdit meidän aasin nimen. Ja mä vielä annoin sen nimen. Mutta ehkä mä oon tyhmä ja mä oon missannut, mutta mä oon miettinyt, että minkä takia aasei kutsutaan tyhmiksi, koska Serru kutsui sitä vähän, niin se tuli heti paikalle. Se tuli heti, se oli tosi sosiaalinen. Ja meidän tuuletus kuulostaa tosi freesiltä aina kun sä avaat sen, se suisee ja rähisee. Pakko. Toi alas, että mä näen. Täällä on vieläkin joku... Syönä hyvä kiva. Sulla on rakas aurinkolasi, miksi sä käytät niin? No, voi se autoissa tulee tuolta suoraan tolleen. Mut miksi sä laitat tota läppää alas, kun se voi saada? No, kun äsken se oli se sun läppä. Niin. Siis kato nyt näitä steroidilehmiä. Mä en pääse yli näistä, mutta sä sait hyvän pätkän näistä, eiks vaan? Joo, kyllä mä taisin jotain pätkää. Mun on pakko lähettää tää niin kuin myös äidille ihille, että ne näkee mitä nää on. Niin sitten tosiaan se riippusilta maksoi sen. Anteeksi, mutta mun on pakko vielä pysähtyä ihan hetkeksi kattoo, voidaanko? Voidaan. Niin se maksoi 10 € siis yhteensä. Jos olisi mennyt ulos toiselta puolelta ja tullut takas, niin se olisi ollut toinen 10 €. Mut siis ihan sairaat näkymät. Kuten näette tässä videolla, niin oikeasti hieno kokemus ja näin päin pois. Kato noita. Sait niistä kunnon videon, eikö vaan? Sain. Pitäisikö laittaa ton sillan info tohon videoon, niin sit jengi sais. Laitetaan. Tää on meidän matkavinkki, jos pyöritte Maastricht-Belgia-alueella, niin ehdottomasti mitä kannattaa tehdä. Siis Schipolista tänne ajaa just sen vajaa 4 tuntia ja sit jos menee Charleroi-Saventum, niin se on tunnin reissu tänne. Onpa kiva näköinen pemmari. Jep, ja Maastrichtista tänne Hyvä väri. niin kuin auton vuokraus kyllä on melkein ehdoton, jos tänne tulee. Niin kun haluaa tulla tänne, toki Zygelläkin pääsee, kävellen menee kyllä ainakin päivä varmaan. Mutta ehdottomasti kannattaa tulla. Ja tää oli, Voi kirros mulle. siinä tuli pappamopo tuli oikein. Ethän säkään nähnyt sitä, näytti, että on ihan hiljasta. Ja sit mä olin jo menossa, niin en mä ois enää voinut hidastaa Et vai mitä. oiskaan. Eikä mä nyt ihan suoraan sen eteen tullut, mutta säikähdin. Mut kato, se meni niin viertä, en mä sitä nähnyt. Eli eihän toi nyt ollut aivan mun vika. Ei. Vai oliko? Jos noin olisi käynyt mulle, niin mä voin kertoa, että Serro olisi antanut mulle maailmanluokan hanat suoraan. Opetaa kirkkoa. Siellä näkyy vähän toi kirkko tosta vasta. Täällä ajokulttuuri on vähän tämmöstä, että jengi saattaa aika herkästi myös antaa... Tosta saa jotain fruitset jotain.
tollanen automaatti, mikä me nähtiin itse asiassa sun äitis kanssa. Mä en nähnyt. Kun me vissiin ajeltiin täällä. Niin, nääkin mestat, missä me ollaan, nää on pikkukyliä, ne on tosi kivoja. Silloin jos on viikonpäivä tai kesä tai arki tai aurinkoisempi päivä, niin täällä on, no täällä ei ehkä, mutta monessa paikassa on paljon terdei ja toskin oli se kahvila ja näin. Niin ehdottomasti kyllä molemmilta vahva suositus, että kannattaa käydä. Moro, terkkuja Editin puolelta. Sori, unohdettiin kuvata outro tälle videolle. Mutta kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit videosta, niin tykkää, tilaa, kommentoi ja laita kello päälle. Ja vaikka et olisi tykännyt videosta, niin kommentoi silti mitä voidaan tehdä paremmin. Se on seuraava video. Moro!